Hei, olen Anu Karmitsa, Rautavaaran kokoomuksen kuntavaaliehdokas. Olen 46-vuotias, 4 pojan äiti, vaimo ja tilitoimistoyrittäjä. Äitinä olen oppinut, että elämä rakentuu teoista, ei pelkästään sanoista. Perhe on kaiken perusta, se opettaa vastuuta, sitkeyttä ja välittämistä. Vastuunkanto, työnteko ja huolenpito eivät ole vain arjen velvollisuuksia, vaan perusta, jonka varaan rakennamme tulevaisuutta. Kun tekee asioita sydämellä ja pitkäjänteisesti, niillä on merkitys nyt ja tuleville sukupolville. Talouden ja hallinnon ammattilaisena ja seurakunnan entisenä talouspäällikkönä tiedän, että kestävät päätökset vaativat tarkkaa ja pitkäjänteistä talousajattelua ja vastuullisuutta. Kunnan talouden on oltava tasapainossa, jotta palvelut voidaan turvata myös tulevaisuudessa. Teen työtä Rautavaaran parhaaksi, jotta päätöksenteossa korostuisivat läpinäkyvyys, järkevä taloudenhoito, toimivat peruspalvelut ja kunnan elinvoimaisuus. Jos jaat arvoni ja tavoitteeni, äänestä minua vastuullista taloudenpitoa Rautavaaran parhaaksi.